Terve. Illan köllyköitä. Miltä kuulostaisi tilitoimisto, josta saisit kaikki liiketoimintasi tarvitsevat tukipalvelut saman katon alta, höystettynä hyvällä asiakaspalvelulla ja kilpailukykyisin hinnoin? Miltäpä kuulostaisi tilitoimisto, josta saisit kaikki palvelut saman katon alta ja hyvin hinnoin? Meidän mielestämme se kuulosti hyvältä ajatukselta ja siksi päätimmekin perustaa tilitoimisto Connectro Oy:n, joka nyt on rantautunut myös tänne Kuopioon. Meidän mielestä se kuulosti melko hyvältä, niin siksi me perustettiin Connector Oy, joka on nyt rantautuna tänne kalakukkojen luvattu mua. Tarjoamme perinteistä tilitoimistoa laajemmin palveluita, sillä kautta me saat paitsi tilitoimistopalvelut. Meidän kautta saat tilitoimistopalveluita. Mutta myös laki- ja verotuspalvelut. Laki- ja verotuspalveluita. Yrityksen elinkaaripalvelut. Elinkaaripalveluita. Sekä liiketoiminnan kehittämisen palvelut. Liiketoiminnan kehittelypalveluita. Olemme hinnoitelleet kaikki palvelumme selkeästi ilman piiloteltuja lisiä. Me ollaan hinnoiteltu kaikki meidän palvelut hyvin niin selkeästi ja ei muuten ole turhuuksia. Palveluihin me voit käydä tutustumassa verkkosivuillamme osoitteessa www.connector.fi. Ja palveluthan löytyy internetistä connector.fi. Ja jos haluat pyytää tarjoustamme tai olla yhteydessä, niin klikkaa tuosta videon alla olevasta linkistä. Yhteyksiä, jos haluaa pielettäkö tarjouksia kyseillä, niin ei muuta kuin linkistä painelemma. Tulihan kaikki sanottua. Suottohan notullakin.